vaan. No, mä menkin jo tonne. Joo. Sä tarvitkin Jemina olla suomalainen. Joo, onhan mä. Hyvä. Ei se tee. Puolalaisista suomalaista. Jos se osaa sanoa, tervetuloa, 50 euroa. Kiitos. Ei siinä sitten enää paljon keskustella. Niin joo. No niin, mutta nyt kaikki ottaa jo paitaa pois ja käydä oottelee. Oho. Niin tosiaan mä sille Ritulle sitten sanoin siinä, että parempaa laskureskontraohjelmaa ei vaan löydy. No mutta, eiköhän täällä lämmittely riitä. Alempaa, kiitos. Joo. Ota ihan isosti vaan. Joo. Kuinkahan kauan tässä vielä menee? Että missä? Niitä tuleeko sitä happy endingiä? Hetkonen. Vasakadun erikoista. Aa, joo, no nyt valakes. Meilläpä oli kans Harri Rillillä paikallinen erikoisuus. 3 sämpyläistä, 200 oli puolikas nakki. Et jos on nälkä, niin kansi ikävä kysyy tuosta vastapäästä ravintolasta tämän jälkeen sitten. No jo nyt on. No mitä? Tohtori Livingston, otaks sun? Joo. Mä tarvitsen sittenkin mennä tuohon viereiseen hieromaan. Ei, mä pyyvän. Ota ihan hetki. Eiku, ota Rani, kato. Mä tarvitsen sun apua. Tuu. Mä mukaan. Hei. No niin, hei. Anteeksi, nyt tarvitsisin vähän kollegan neuvoa. Mulla on tämä paikallinen ammattisanastu vielä ihan hallussa. Niin, mitä meinaa happy ending? Se on sellainen... No nyt valakes, kiitti! Kato. Hei, nyt mennään jo liian pitkälle. Eiku, anna kun mä vielä kokkeile. Kato, nyt mä ymmärsin mitä sä meinasit. Mitä hittoa sä oikein touhuat? Mä luulin, että se on ollut se endingi.